Lopultakin Nintendo Switchille on tulossa järkevä haastaja PC-puolelta. Haastaja, jonka valmistaja ei ole mikään startup-yritys, joka menee konkurssiin muutaman vuoden kuluttua rahahanojen sulkeuduttua. Valmistaja, joka ei osaa numeroa 3 ja jonka toimitusjohtaja nähdään useissa pelimeemeissä. Joko arvasitte? Hyvä, niin pitääkin. Pelialusta Steamistä ja suositusta Artifact-korttipelistä tunnettu Valve julkaisi muutama päivä sitten ennakkotilattavaksi uuden Steam Deck-käsikonsolin. Steam Deck tarjoaa hintaan nähden varsin vakuuttavia speksejä ja ominaisuuksia. Käydään tällä videolla läpi Steam Deckin ominaisuudet, suorituskyky, hinta sekä tietenkin ensifiilikset julkaisussa saatavilla olevien tietojen pohjalta. Mutta mennään pidemmittä puhetta ekan osioon eli spekseihin. Steam Deckin prosessori on AMD Zen 2-pohjainen neliytiminen ja 8-säikeinen APU-prosessori. Näytönohjaan on prosessorin sisäinen ja se perustuu RDNA2-arkkitehtuuriin. RDNA2 on arkkitehtuuri, joka on käytössä uusimman 6000-sarjan AMDn näytönohjaimissa. Tämä on mielenkiintoinen yhdistelmä, sillä markkinoilla ei ole RDNA2-pohjaisia APU-prosessoreita, eikä niitä ole edes hetkeen tulossa. Prosessori on AMDn ja Valven yhteistyössä suunnittelema malli. Tämä käsikonsoli tukee uusimman sukupolven näytönohjaajan arkkitehtuurin ansiosta säteen seurantaa, mikä on yllättävää ja samalla myös tarpeellista, kun otetaan huomioon tulevaisuus. Eri asia kuitenkin on se, että riittääkö suorituskyky säteen seurantaan raskassa peleissä pelattavasti, kun se ei oikein tunnu riittävän välillä oikein kunnon näytönohjaimillakaan. Tallennustilaa on mallista riippuen 64-512 gigatavua. Kahden kalliimman mallin muisti on NVMe-SSD-muodossa, kun pienimmällä muistilla varustettu malli on eMMC-muodossa. Laitteessa on M.2-2230 standardin mukainen liitäntä, eli muistin pitäisi olla päivitettävissä isompaan. Sen päivittämistä ei ole kuitenkaan otettu huomioon laitteen suunnittelussa, eikä Valve suosittele, että kuluttaja sen itse lähtisi vaihtamaan. Liitäntä voisi sijaita hyvin syvälläkin siellä laitteen uumenissa. 2230 standardi ei myöskään ole se mikään yleisin NVMe-SSDn koko, eli päivitettävästä SSDstä voi joutua maksamaan huomattavaa ekstraa. Hintaoppaassa ainoa 2230 standardin NVMe-SSD on Kioxia BG4. Teran kokoinen Kioxia BG4 maksaa 207 €, ja tämä hinta on siis lähes kaksinkertainen verrattuna normaaliin teratavun kokoiseen 2280 SSD:hen. Valitettavasti 2280K-SSD:tä ei voi myöskään alkaa pilkkomaan saksilla pienemmäksi, joten oman elämänsä teissä itse henkilöt saa tuolla aikaan vain lähinnä pelkkää SER-jätettä. Kaikki kolme mallia sisältävät microSD-korttipaikat, joten sitäkin kautta voi saada lisää tallennustilaa. Niiden nopeus ei kuitenkaan ole mikään päätä huimaava, varsinkaan jos sitä verrataan M.2-SSD:hen. Loput speksit näet nyt tässä ruudulla. Toisin kuin tämän hetken näytön ohjaimissa, Steam Deckin ostajan ei tarvitse myydä toista munuaista laitteen rahoittamiseksi. Halvin 64-giganen versio maksaa Suomessa 419 €. 656-giganen malli maksaa 549 € ja 512-giganen 679 €. Alkuperäinen ensimmäinen toimitusaika oli joulukuussa 2021 eli vuoden lopussa, mutta suuren suosion myötä uusien varausten toimitusarvio on muuttunut. Suomessa videon tekohetkellä kaikkien mallien arvioitu toimitusaika on vuoden 2022 ensimmäinen kvartaali. Mitäs tällä laitteella sitten voi pelata? Nintendo on rajoittanut oman käsikonsolin pelit luonnollisesti heidän omiin peleihinsä. Tekeekö Valve saman ratkaisun ja rajoittaa pelit vain Steamiin? Ei. Valve ei ole laittanut mitään rajoituksia tähän. Kyseessä on siis täysveroinen tietokone, johon saa käyttäjä tehdä ihan mitä haluaa. Steam Deckin ostaja voi esimerkiksi asentaa siihen laitteeseen vaikka Windowsin tai Linuxin, jos niin haluaa. Mitään keinotekoisia lukituksia ei siis ole laitettu. Esiasennettuna laite tulee Linux-pohjaisella Steam OS:llä asennettuna. Merkittävä osa Steamissa olevista peleistä ei tue Steam OS:ää, joten suoraan pelitukea kaikille Steamissa oleville peleille ei ole saatavilla. Windowsin asentamalla pelituki laajenee merkittävästi, mutta käyttökokemus voi heikentyä, kun Windows 10 käyttökokemus pienellä kosketusnäytöllä ei ole mikään kovinkaan optimaalinen. Erityisen houkuttelevan Steam Deckistä tekee se, että sillä voi pelata muun muassa Nintendon pelejä emulaattorin avulla. Miksi ostaa Nintendo Switch, kun voit ostaa konsolin, jolla pelailet myös sen pelejä muiden pelien ohella? Lisäksi emulaattorin kautta pystyy pelailemaan esimerkiksi Pleikkari 1:n pelejä. Steam Deckin koko on hieman suurempi kuin Nintendo Switchillä. Se on muutaman tuuman leveämpi ja puoli tuumaa korkeampi. Paksuus ja paino on huomattavasti Switchiä korkeammat. Akukesto on Valven mukaan 2-8 tuntia riippuen pelistä.
Mitä raskaampi peli, sitä lyhyemmän aikaa akku kestää. Tarjolla ei ole siis mitään työpäivän kestävää akkua, jos haluaa pelata jotain cyberpunkia tai maailman raskainta peliä alkuperäistä Doomia. Töiden kannalta tosin lyhyt akun kesto on hyväkin juttu. Töissä pitäisi nimittäin tehdä töitä. Tiedän, se on aika uusi konsepti, mutta silti. Steam Deckin lisäksi tarjolle tulee myös Steam Dock, koko nimeltään Steam Deck Dock. Okei. Mie keksin tuon nimen itse, koska se kuulostaa aika hauskalta. Kyseessä on siis telakka Steam Deckille ja sillä tämän konsoli voi liittää vaikka isompaan näyttöön tai saada lisää USB-paikkoja. Myös pelkän Steam Deckin voi siis liittää isompaan näyttöön USB-C-liittimellä, koska se tukee DisplayPort 1.4. Tähän samaan USB-C-liittimeen voi myös laittaa oman USB-hubin, jolla konsolin saa kytkettyä esimerkiksi vaikka hiiren tai näppäimistön kiinni. Se on kuitenkin pohjimmiltaan normi tietokone, mutta pienemmässä koossa. Steam Dock tulee saataville myöhempänä ajan kohtana. Puhutaan sitten näppäimistä, tateista ja kosketuspinnoista. Tässä näette Steam Deckin etupuolen. Näppäinten ja tattien sijainnit on aluksi vähän omituisia, mutta ainakin IGN:n testivideolla niiden paikkoihin tottuu erittäin nopeasti. Mie linkkaan tuon videon tämän videon tietoihin, niin voitte siellä käydä katselemassa IGN:n ensin fiiliksiä. Etupuolella yläreunassa on kaksi ohjaustattia, nuolinäppäimet sekä perus XABY-näppäimet, kuten konsolin ohjaimissa. Tattien alapuolella on kosketuslevyt, joilla voi esimerkiksi pelata pelejä, joita ei ole tarkoitettu pelattavaksi ohjaimella. Lisäksi tarjolla on gyro-ohjaus, eli konsolia liikuttelemalla voi ohjata liikettä pelin sisällä. Myös näiden yhdistelmä on tarjolla. Näyttö on kosketusnäytöllinen, joten erilaisia tapoja ohjata on kyllä siis tarjolla erityisen paljon. Takapuolella normaalien R1, R2, L1, L2 näppäinten lisäksi tarjolla on myös 4 grippinäppäintä, 2 molemmille käsille. Kokonaisuutena Steam Deckin kontrollit näyttää hyvin sijoitetuilta ja minä uskoisin, että se sopii käteen mainiosti. Eka fiilis koko laitteesta oli, että vau, nyt on PC-pelaajille tarjolla käsikonsoli, jolla voi pelailla PC-pelejä myös liikkeellä ollessa. Tai vaihtoehtoisesti vähemmän liikkeessä ollessa, eli sängyssä tai vaikka vessassa. Aina ei tarvi istua tietokoneen ääressä, kun voit pidellä tietokonetta käsien välissä. Näytön resoluutio on varsin alhainen, mutta ymmärrettävästi. Alhaisen resoluution ansiosta myös uudemmat raskaat pelit tulee toimimaan konsolissa pelattavasti. Full HD-resoluutio tai joku vastaava ei olisi ollut sen puolesta hyvä valinta. Isompi resoluutio myös nostaa näytön virrankulutusta, jolloin akun kesto olisi heikompi. Tallennustilan määrä erityisesti halvimmalla mallilla on kyseenalainen. Jos TeamOS vie edes muutaman gigatavun tallennustilasta, ei jäljelle jäävään tilaan mahdu kovinkaan montaa peliä. Nykyisin moni peli vie jopa satoja gigatavuja tallennustilaa ja nopeimmat matikkanerot siellä ruutien toisella puolella osaakin tulla siihen lopputulokseen, että esimerkiksi 100 gigatavua on enemmän kuin 64 gigatavua. Laitteessa on kyllä tarjolla siis SD-paikka isompaa muistia varten, mutta edelleen voidaan törmätä siihen muistin määrään. 64 gigatavun malli on siis todennäköisesti tarkoitettu kevyiden indie-pelien pelaamiseen. Monet tällaiset kevyet 2D- tai 3D-indie-pelit vie tilaa alle gigatavun, jolloin niitä mahtuukin laitteeseen monia. Raskaampia ja isompia pelejä varten suosittelisinkin ostamaan mieluummin vähintään 256-gigasen mallin. Tällä hetkellä Steam Deck ei tue kolmannen osapuolen huijausten esto-ohjelmia, sillä Steam OS on Linux-pohjainen eikä näillä esto-ohjelmilla ole sille tukea. Valve on kuitenkin sanonut työskentelevänsä esto-ohjelmien takana olevien yritysten kanssa, jotta tuki saataisiin julkaisuun mennessä. Suorituskyvystä voidaan olla montaa mieltä. Suorituskyky on samaa luokkaa Pleikkari 4 ja Xbox One S:n kanssa. Se ei välttämättä kuulosta paljolta, kun sitä verrataan nykyaikaisiin pelikoneisiin, mutta käsikonsolissa mie uskoisin, että se riittää. Suorituskyky ja akun kesto on toisiaan huonontavia asioita, eli jonkinlainen kompromissi näiden kahden asian välille on tehtävä. Suurempi suorituskyky olisi nostanut myös laitteen hintaa, joka on se suurin Steam Deckin myyntivaltti. Markkinoilla ei yksinkertaisesti ole tarjolla muita tietokonetta vastaavia käsikonsoleita Steam Deckin tasoisella hinnalla. Ei niitä kyllä ole kovin montaa kalliimmallakaan, lähinnä GPD Win 3 ja Aya Neo. Ootteko kuullut kummastakaan ennen? Niinpä. Kokonaisuutena Steam Deck näyttää siis positiiviselta, mutta aika tietenkin näyttää, miten käy esimerkiksi laitetuen tai ylipäänsä laitteen eliniän. Valve on aiemmin lopettanut vähin äänin laitetuen ja vanhempien laitteiden myynnin eri syistä. Näin kävi esimerkiksi Steam Controllerille, jonka loppuvarasto myytiin pois $5 kappalehinnalla. Toivottavasti samaa ei käy Steam Deckin kanssa, koska höyrykansi vaikuttaa erittäin pätevältä laitteelta. Jälleen kerran minä kuulisin mielellään teidän mielipiteitä Steam Deckistä. Aiotteko ennakkotilata sen vai jättää kokonaan välistä?
kertokaa kommenteissa. Kuten aina, niin minä oikeasti luen jokaisen kommentin, vaikka minä en ehkä vastaakaan ihan niistä jokaiseen. Kiitos kun katsot videon. Tuossa on pari videota, jotka kannattaa tsekata. Tykkää, kommentoi ja harkitse myös tilaamista, jos tekniikkavideot kiinnostaa. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!